Hei, minä olen Mika Hämäläinen. Haluan löytää työpaikan, jossa saan mahdollisuuden ponnistella menestyksen eteen. Olen tottunut asettamaan tavoitteita ja tekemään töitä niiden saavuttamiseksi. Päättelin 29-vuotiaana valtiotieteiden tohtoriksi Turun yliopistossa. Vuonna 2015 valmistunut väitöskirjani kuuluu filosofian alaan ja käsittelee urheilukilpailua. Olen myös julkaissut artikkeleita kansainvälisissä tieteellisissä lehdissä ja esitelmöinyt kansainvälisissä konferensseissa. Tohtorin tutkinnon jälkeen jatkoin tutkimustani yliopistolla. Nautin tutkimukseni yleistajustamisesta ja saattaisin sopia esimerkiksi kouluttajaksi, tiedottajaksi tai suunnittelijaksi. Olen esitelmöinyt muun muassa Science Slam-tapahtumassa ja Falling Walls Lab-kilpailussa. Radiohaastattelussa olen ollut Yle Puheella ja tutkimuksestani on kerrottu muun muassa Turun Sanomissa sekä Satakunnan Kansassa. Kun valmistelen yleistajusta esitelmää, turan ensin monimutkaisen ajatuskokonaisuuden osin. Sen jälkeen valitsen sopivat osat, järjestän ne loogisesti ja liitän jokaiseen osaan konkreettisen esimerkin. Monenlaiset työtehtävät kiinnostavat. Voisin kelvata vaikkapa markkinoinnin tai mainonnan tehtävän. Väitöskirjatyölleni ja sen jälkeiselle tutkimukselle olen kerännyt sekä yliopiston ulkopuolista että sisäistä rahoitusta. Minulla on hyvät graafiset valmiudet ja haluan oppia vielä lisää. Olen valokuvannut luontoa ja ihmisiä. Olen aloittanut myös videoiden kuvaamisen. Olen kirjoittanut Turun yliopiston filosofian oppiaineen blogiin sekä valokuvannut blogia varten. Olen laatinut julisteita, postereita ja kirjan kannet. Olen lisäksi suunnitellut ja toteuttanut kalusteita. Johtamis- tai asiakaspalvelutehtävissä olen järjestelmällinen, rauhallinen ja ystävällinen. Olen toiminut varusmiesjohtajana, järjestänyt työpaikkaliikuntaa, toiminut liikuntatuutorina yksinäisille opiskelijoille, ollut puheenjohtajana asukastoimikunnassa, ollut ainejärjestön hallituksessa, toiminut vapaaehtoisena järjestyksenvalvojana ja ollut elokuva-avustajana. Uskon, että menestyminen vaatii kovaa työtä ja periksi antamattomuutta. Tiedän myös rajan. Välillä on levättä. Haluan toimia oikeudenmukaisesti. En iloitse menestyksestä, jos koen, että se ei kuulu minulle. Olen esimerkiksi luopunut ylimääräisestä vapaapäivästä, koska olin saanut sen vahingossa. Jos en onnistu saavuttamaan tavoitettani, asetan uuden tavoitteen. Tai yritän uudelleen.